Kokouksessaan USA:lle taipunut Suomen naisten jääkiekkomaajoukkue joutui entistä kovempaan kouluun Kanadaa vastaan. Juuso Toivolan debyytti naisleijonien päävalmentajana sai tylyn startin. Sarah Filier ohitti Mary Räisäsen ottelun ensimmäisestä hyökkäyksestä. Avauserän jälkeen Kanadan johtolukemat kuitenkin vielä maltilliset 2-1, kiitos Minttu Tuomisen kavennusmaalin, mutta kaksi seuraavaa erää olivat yksipuolista näytöstä. Kahden erän jälkeen lukemat 7-1 ja päätöserään maalille vaihdettu Anni Keisalakin ohitettiin vielä 4. Brian Jenner viimeisteli loppulukemat 11-1 ja täydensi samalla hattutemppunsa.